No niin. Se on sesonkin päivä, eli osteleen. Niin lähdetään vähän katsoa, että mitä me sit saadaan. Saadaan ostettua, eli nyt lähdetään käymään ainakin Gratian tukun pisteellä. Eli tässä nyt ollaan ajamassa tonne ostelee byrokratialta vähän paukkuja. Eli joo. Katsotaan, että mitä sieltä lähtee mukaan, mutta ei vissiin nyt mitään ihmeempiä. Katsotaan vähän jotain pataa ja tällaista perussettiä. Mut joo, tässä videossa ei tosi vielä näytetä ostoksia. Tää on vaan tämmönen ostoshakureissu, mutta joo, nähdään videoissa. Niin, tänne on saavuttu. Ja sit lähdetään seuraavaksi osteleen. Katsotaan, että mitä tulee. Tässä nyt eka Gratia ja katsotaan sitten toi. Katsotaan sitten, jos Tukulla kävis tai Prismassa. Kaikkea pientä, jos kävis vähän hakemassa. Joo, ei kai siinä. Eli joo. Lähdetään käymään katsomaan Gratia ensimmäisenä. Jatketaan sitten seuraaville pisteille. Eli tosiaan seuraavana olisi sit ilmeisesti tarkoitus lähteä käymään tuossa Tukun pisteellä. Saa sieltä tutulta myyjäalennukset, niin 40% saa pois, niin katsotaan, että jos Tukku sit napsauttaa jonkinlaisen otteen niin sanotusti. Ja niin se varmasti tekeekin. Mut jotain uutuuksia siitä nyt tulee otettua ja ilmapommia testiin. Mut joo, eipä sit muuta tässä kohtaa. Tuli suunnitelmiin muutos, niin jätetäänkin Tukku nyt välistä. Siinä myyjäalennuksessa on pikku homma, niin hoidetaan se nyt joku muu päivä. Niin nyt lähdetään sitten vaan uppaan tän videon YouTubeen ja sit mä tätä lähden kuvailemaan settivideo, niin saadaan teille sekin aikaiseksi. Pistetään muuri kasaan ja katsotaan mitä tuli tänään ostettua ja tämmöstä perussettiä. Mutta mä nyt ajattelin tämmösen täysin turhan videon pyöräyttää vielä tähän myyntipäivälle. On näitä itse aina kiva katsella sitten, niin joo, eipä tässä nyt sen erikoisempaa ole kuin, että vähän kuvaili tätä reissua tässä nyt, mutta joo. Tukulta nyt tosiaan lähtee muutamia uutuuksia sitten joku päivä. Mä totta kai teen niistäkin teille sitten videon, mutta tällaista. Ei sen ihmeellisempää. Komea keli. Tämmönen kuin olisi UV, niin olisi aika jees. Ihan itse asiassa ok vissiin luvannut. Mä en tiedä nyt muuttuuko ne vähän, että olisi huonompaa, mutta katsotaan. Toivottavasti se nyt on ihan hyvää. Hyvää kuitenkin. Vähän pakkanen vissiin aika hyvä. Ei liikaa nyt vielä ainakaan näyttäisi. Ja tuuli ei vissiin ollut ihan älytön. Mut joo. Mä lähden kasailemaan muuria ja kuvaan rakettivideoa. Tai ilotulitevideoa. Mutta rakettivideo niinku monet haluais sanoa. Joo. Lähdetään vähän kattoon sinne sitten. Mut ei kai siinä. Nähdään rakettivideon merkeissä. Tää video loppuu tähän.